eletään vaihdon viimeistä viikkoa. Mä en voi tajua, että aika on mennyt näin nopeesti. Siis tuntuu, että se on ehkä kuukausimaksimi, että mä tulin tänne, mut ensi viikolla mä lähden jo kotiin. Mä nyt menossa mun kaverin kanssa viemään tämmöstä patjansuojusta pesulaan, koska näköjään ne haluaa, että viedään se pesulaan. Siis sinänsä ihan hyvä, mut ärsyttävää, koska tääkin maksaa nyt mulle 17 euroa. Mut silleen ihan hyvä ajatella, että ne oli tehnyt sen varmaan ennen kuin mä tulin sinne huoneeseen, niin nää on nyt näitä. Mut sen jälkeen mä ajattelin, että voitais mennä sinne Kauflandiin, eli mun suosikkikauppaan. Viimeistä kertaa ostaa vähän suklaata ja karkkia ja sit jos löytyy jotain muutakin. Mä tiedän saksalaisia juttuja, mitä haluu mukaan. Siis jos ne mahtuu sitten, herra jumala. Siis mulla on niin paljon tavaraa. Mun pitää varmaan alkaa pakkaa kohta, että mä sit näen, että mahtuuks kaikki mukaan. Ai sä otat ne molemmat? No ku ehkä kelaa. Oi. Ostetaan haalarimerkit. Kattokaa näitä, mitä mä löysin. Nää on ihan tosi söpöt. Miten mä näin? Tässä on taas tämmönen keksi. Ei mä oikeastaan vasta. Oi. Hui, varmaan viimeisiä kertoja, kun näkee ton kellon ja tornin. Mä katson, että missä on lähin, että saanko mä sen jotenkin fiksusti tähän matkan varrelle. No lähin oli 350 metrin päässä, niin käydäänpä siellä ostaa vähän suklaata ja karkkia. Hui, täällä on erimakuisia tämmösiä. Nää ei oo näitä palloja, mut tämmösiä karkkeja lindtiin. Tää kuulostaa tosi hyvältä. Löytyy kyllä ainakin vähän enemmän tätä sorttia täältä. Se tuntuu, että mä oon kyllä nähnyt tätä Suomessa aiemminkin. Red Bullia löytyy. Mitäköhän se maksaa tänään? Euron. Eikä täällä on Ferrero Rocher tämmösiä suklaalevyjä. Ui! Siis nää leipähyllyt täällä paistopisteellä. Tää näyttää ihan todella hyvältä. Tää on miksi me tultiin tänne. Nyt näyttää kauhean siltä, että... Okei, no tää näyttää hyvältä. Tää oli ihan nyt sitä mansikkaa, mitä mä halusin. Oh my god. Juu, se on loppu. Eikä. Mitä varmaan ostaa sitä sieltä lähikaupasta. Mä ajattelin, että se olisi ollut halvempaa täällä, mutta ei se kyllä näytä, että se olisi halvempaa. Tää on by the way hyvä. Mä en oo nyt ihan varma, mut musta tuntuu, että tää on kyllä halvempi hinta kuin mitä Suomessa on. Se on yli joku 15 euroa Suomessa. Tää on niin hyvä, kun täällä on tämmösiä minejä jokaisessa isossa kaupassa. No okei, ei ehkä jokaisessa, mut yleensä. Mietin, että mä olisin ostanut shampoota, kun mun on just loppumassa. Mut en mä tiedä, toi tuntuu, että toi on aika kallis. Mä olin valmis maksaa ehkä 2 euroa tai euron. Siis samalla hinnalla saa näin ison. Mä muistin, että mulle että on vielä kotona semmosessa pikkupurkissa. Mä kyllä katon sen ennen kuin mä ostan mitään. En kestä, miten täällä on niinku näin paljon Pringlessejä. Näet mä katsoin tuolla toisessa kaupassa, että loukii haluisin maistaa. Ehkä mä ostan ne. Mä oon nyt kuitenkin täällä vaan kerran. Tiramisuoreilta. Tatsikisipsei. Pitääks näet nyt? Joo, pitää maistaa niitäkin. Nää on Obsessed Paprikan maun kanssa. Siis tää on joku unkarilainen paprika. Sitten on chili ja paprika, punainen paprika, mini-paketteja näitä paprikasipsei, hot pepper, okei, no se ei ollut paprika, hot paprika, paprika, niin, mikä siinä on paprika, ja olisiko nääkin paprika, tälläkin paprika. En tiedä, onko tarpeeksi paprikaa. Ja latkaa, että nämä barilla pastat maksaa 79 senttiä täällä, okei, no nämä on nyt alennuksessa. Eikö nää ole Suomessa joku 3 euroa melkein? Ainakin 2 ja jotain. Ai niin, ja täällä on tää
mun suosikkipesto. Tätä tulee ikävä. Mulla on sitä kyllä jo kotona. Otin jotkut tämmöset. En oo nähnyt näitä aiemmin, niin mä ottiin, että laitetaan testiin. Ehtii syödä nää pois vielä. Tässä oli tää legendaarinen murohylly. Melkein kaikki on Suomessakin. Paitsi ehkä tätä mansikka minis. Ui, okei, tää on uusi kans. Siis noi on niin koukuttavia. Niin ja Haribot. On yksi ja ainoa karkki mielessä. Pitää löytää niitä kutiin. En näe näyttää aika hyviltä, mut ne ei oo nää. Täällä oli vielä kolmas rivi näitä. Mut ei oo niitä karkkeja, mitä mä tarviin. Tai tarviin ja tarviin. Haluan. Mä löysin. Ne oli täällä alla piilossa. Kuulkaas nää. Siis näitä myydään Suomessa yhdessä semmosessa mix-pussissa. Mut näitä saa tälleen yksittäisinä. Et on vaan näitä hyviä. Näitä mä otan. No ainakin 4. Mä toivon, että noi mahtuu mukaan. Just puhuttiin mun friendin kanssa silleen, että no jos ottaa tietysti, no 10 tämmöstä pussia mukaan. Jos syö sit yhden kuukaudessa, mut we all know, että nää menee heti. Tää on jättimäinen. Yhtä iso kuin mun käsi. Täällä on kokonaisia isoja kakkuja. Ja daimkakkuu tottakai. Mut herra jumala. Näähän näyttää ihan sairailta. Tiedät, kaikki on täällä kaupassa silleen, että mitä me tämä muija tekee, kun se kuvaa kaupassa. Mutta ehkä huomaa nyt, että ne on turisteja. Löytyy kyllä herkkuja. Kassia täydeltä. En mä tiedä, voiko niin edes sanoa. Oli ihan super nopea ostosten esittely. Sitten mun pitää alkaa laittautumaan. Me ollaan menossa kattobaariin tänään. Nimeltään Klunkerkranich. Mä ostin tamponeja. Tätä purkkaa, joka on ihan taivaallista. Pitää nyt saada ainakin yksi purkki mukaan kotiin. Tässä nämä mun suosikkikarkit on. Ostin 4 pussia niitä. Ihan tänne kotiin vielä syötäväksi vähän gobetti. Gobetti makaronia. Katsotaan, miltä se näyttää. Se on näin pientä. Okei, siis tämähän varmaan keittyy minuutissa. 8 minuuttia. En usko, että tämän kokoiselle makaronille kestää 8 minuuttia, mutta katsotaan. Pari olutta tälle illalle. Tämä on mun suosikki olut of all time. Tätä mä oon halunnut maistaa, koska mä oon nähnyt, että tätä juodaan täällä. Desperados. Voin päivittää tälle ihan super jälkikäteen, että toi olut oli oikeesti todella pahaa, siis niin pahaa! Se maistui jollekin, tiedättekö te sille tummalle siirapille, mitä sä laitat niin kuin piparkakku taikinaan. Mut samalla olueelle niin kuin ihan kauhea ei jatkoon. Sitten me käytiin siellä yhdessä toisessa kaupassa, mä ostin tän Milky Way -protskupatukan, mut se on jo ihan liiskana. Mä ostin mun haalareihin tämmösen Saksa-merkin. Mä ajattelin, että pitää nyt olla certified saksalainen. Mä oon päättänyt, että ainoa juttu, mitä mä keräilen mun matkoilta, on magneetteja. Niin mä ostin tämmösen kotiin. Mä ostin Prahasta poikaystävälle magneetin. Sen mä annoin jo. Mä ajattelin, että kun asutaan kuitenkin samassa kodissa, niin se tulee sit meille. Tää oli aika söpö. Ja tää oli kiva, kun tässä oli kaikki näitä eri rakennuksia. Sitten oli vielä toi Berliinin karhu. Niin me käytiin Claire'sissa. Mä ostin mansikkakorvakorut. No te tiedätte, että mulla on se mansikka kaulakoru, niin mä ajattelin, että pitää olla tämmöset kans kaverina. Pitäisikö laittaa nää tänään? Mä ostin ihan vaan maistettavaksi vielä täällä näitä kahta. Mä ajattelin, että voidaan itse asiassa maistaa heti. Mä haluan maistaa näitä tzatziki-sipsejä. Nää on ihan hemovaaleet. Melkein valkoiset sipsit. Ei oo mun makuun. Parhaimmat sipsithän on ne, jotka on silleen vähän ruskeet, niin vähän sys. Ah, okei.
nää maistuu legit vaan tillisipseille. Mä toisaalta tiedän, mitä mä odotin. Loki mä tykkään. Okei, jatkoon. Sitten salted caramel. Tämmösiä. Holy shit. Oh my days. Siis onneksi mä en löytänyt näitä aiemmin, koska herranjumala, että nää on hyviä. Tää pussi tulee varmaan olemaan tyhjä tänä iltana jo. Ne maistuu siis niiltä Werther's Butterscotch karkeille. Maistuu niille, plus siinä on vähän semmonen suolaisuus. Siinä on vielä popparin maku. Mm. Tässä vielä videokollaasi mun illassa. Kiitos, että katsoit tätä videota. Nähdään taas. Moikka!